tutkimuksen rahoittajat, niin kun jos on näitä alakohtaisia ohjeita, niin alakohtaisissa ohjeissa siellä suoritetaan tiettyä valtakunnallista palvelua esimerkiksi. Meitä vastaavaa organisaatiota, yhteiskunta, TTS ja niin edelleen ja niin edelleen. Sitten on tämä deadline-kysymys. Ja tämä on mielenkiintoinen. Mä olin erässä tilaisuudessa, jossa terveystieteen alan professori keksi synonyymin hyvin pitkä, sanan hyvin pitkäaikaiselle aineistolle, joka säilyy yksinomaan tutkimusryhmän käytössä. Se on ainaisto. Se kyllä kuvaa hyvin tätä mentaliteettia. Sitä voisi ehkä soveltaa jossain muussakin sitä termiä, mutta mä nyt olen päättänyt, että mä silloin ainakin tuon sen esille. Suosituksia ehdotti tutkimusta avaamassa käyttävästä kuvailuja ja julkistamisen standardeista. Ja nyt tämä on tietenkin se, että jos käytetään näitä tämmöisiä niin kuin virittyneimpiä ja vakiintuneimpia infoja tutkimusaineiston avaamisessa, jotka käyttää valmiiksi jotain tiettyjä kansainvälisesti sovittuja ja ylläpidettäviä standardeja, niin silloin se data tulee kaikkein todennäköisimmin sekä kuvailukset, sille annetaan sellaiset viitetiedot, että kaikki tämä hyvä, jota me halutaan saada täältä, niin mahdollistuu parhaiten. Että oikeasti tiedeyhteisö pystyy viittaamaan niihin datoihin standardoitulla tavalla ja että niillä on pysyvät tunnisteet ja näin poispäin. Että näitä kannattaa nyt miettiä sitten, kun näitä ohjeita laaditaan. Sitä seurantaa on tietysti yksi asia, että jos vaan pyydetään suunnittelemaan, eikä seurata uskottavasti, eikä sillä ole mitään seuraamuksia sitten, kuinka niitä laaditaan, niitä suunnitelmia, niin ennen pitkään tietysti käy niin, että siihen ryhdytään suhtautumaan myös leväperäisesti. Jolloin tämä on asia, jota tutkimusrahoittajien pitää miettiä, kuinka tämä seuraaminen tapahtuu. Tiedän, että osa tutkimusrahoittajista jollain asteella tekee tätä. Mä olen itsekin täyttänyt akatemiallinen raportteja. Ja siellä ainakin tutkimusinfrojen puolella jo pyydetään erikseen avaamaan se, että miten tätä avoimuusasiaa on jo päättynyt hanke toteuttanut. Onko tutkimusdata kuvailtu johonkin tietokantaan ja miten aineisto on saatavissa jatkokäyttöön? Nämä on ihan perusasioita täällä ja myös tämä edellinen julkaisupaikkatekijät ja aineistoviite. Että me voidaan nimellisesti avata tutkimusdataa panemalla se johonkin paikalliseen palveluun ja sanoa, että kyllä siellä on, mutta se ei oikeastaan ole kunnolla löydettävissä, se ei ole kovin helposti saatavissa sieltä, eikä jatkokäyttäjä edes tiedä, että kuinka siihen viitataan. Ei sellaisella ratkaisulla me saada kertymään myöskään tutkijalle sellaista meriittiä, joka hänen tulisi saada, jos hän on avannut aineistonsa. Että nämä prosessit pitää saada kuntoon. Ja nyt sitten, tänään ei ole puhuttu paljon tästä, että tutkimusdatan avaamisen huomioon ottaminen tutkijan meriittinä. Tutkimusrahoittajahan voi myös palkita siitä, kun haetaan rahoitusta, että rahoitusta hakee sellainen tutkija, joka on jo osoittanut sitä, että hän avaa aineistojaan. Eikö niin? Siitäkin voidaan palkita eri tavoin. Ja nyt on tietysti tämä laajempi kysymys siitä, että mille, jos, ja tämä on ihan olennainen ydinkysymys siinä tässä tutkimuskulttuurin muodostumisessa. Jos tutkijayhteisö huomaa, että tämä on sellainen asia, joka oikeasti on merkittävä meritoitumisen kannalta, niin johan ruvetaan avaamaan tutkimusdataa. Mutta tänä päivänä valitettavasti se ei vielä sitä ole. Meillä on nykyinen akatemian jotenkin ansioluettelomalli sellainen, että se mahdollistaa tämän, mutta sitä ei ole viestitty kovin aktiivisesti kovinkaan monen toimesta tätä mahdollisuutta, että CV:hen voi laittaa sen avatun tutkimusdatankin viitetiedot. No niin, Suomessa me ollaan tässä tilanteessa, tämä on tämmöinen rahoittaja painimatto molski nyt tässä, näin täällä on kaksi ulottuvuutta, että pitäisikö näiden avaamissuositusten olla pakollisia tai vapaaehtoisia, ei pakollista tai pakollista menee täällä. Ja sitten täällä horisontissa, että rahoittajan datapolitiikka ja tieteen spesifisyys. Just kun se on spesifisyys on pientä, niin annetaan yleisiä ohjeita, samoja ohjeita kaikille, ja kun se on suurta, niin voidaan eriyttää ohjeita, eikö niin, vähän eri tieteenaloissa. Meillä on Iso-Britannia tavallaan niin kuin mallimaa siinä, tietysti myös paljon isompi maa, jossa tutkimusrahoittajat on jo tässä tilanteessa oikeastaan, että monilta osin tämä on pakollista ja spesifisyys on suurta, eli tieteenalakohtaisia ratkaisuja. Suomessa avaamisen pakollisuus, vaan sen takia se ei ole ihan täällä se Suomi, että meillä on kuitenkin esimerkiksi akatemia ottanut tämän aineistonhallintasuunnitelman jo pakolliseksi. Se on vähän noussut tuolta. Mutta sitten toisaalta tutkimusdatan varsinainen avaaminen esimerkiksi, niin sitä jopa on vielä pakolliseksi yhtään rahoittaja Suomessa. No niin, en ota nyt tässä sen laajemmin kantaa siitä, minkä suuntaan pitäisi kulkea.
jääkö se teidän arvottavaksi. Tästä voidaan varmaan sitten ihan lyhyesti keskustella. Muistaakseni mun datat kun esitys oli tässä. Ja parille kysymykselle on aikaa, sitten on vielä kommentille ja sitten on Sarilla vielä mahdollisuus kertoa muutama asia ATT-osaajan koulutuksesta. En tiedä, minkälainen tiivistelmä tämä oli, mutta kysymyksiä pitää nousta. Mä esittäisin oikeastaan kommenttina. Täällä on usein nyt viitattu tähän Tekesin rahoitukseen ja siihen liittyviin ehtoihin, niin sen verran selventäisin, että meillä niin kuin tutkimusorganisaatiot saavat Tekesistä rahaa pääsääntöisesti kahta reittiä. Ja toinen reitti on se, että yritykset hakevat itselleen projekteja, tuotekehitysrahoitusta ja tilaustutkimuksena hankitaan sitten tutkimusorganisaatiosta jotain. Tällöin ne tavallaan sen tiedon osalta sen kohtelusta, käytöstä ja avaamisesta niin päättää se yritys, koska se ostaa sen tiedon tutkimusorganisaatiolta. Mutta sitten se, mistä minäkin puhuin ja mikä on tämä toinen väylä, niin on sitten tämä julkisen tutkimuksen rahoitus. Ja siellä taas julkisen tutkimuksen rahoitetussa hankkeessa voi olla osa rahoittajina yksityisiä yrityksiä. Mutta tämä heidän antamansa rahoitus ei ole vastikkeellista sillä tavalla, että heillä olisi minkäännäköistä oikeutta johonkin osaan niistä tuloksista. Että julkisen tutkimuksen rahoitetussa hankkeessa se on joka tapauksessa sen rahoituksen saaja ja se organisaatio, joka sitten niin kuin määrää niistä tulosten levittämisestä, julkaisusta, näin poispäin. Mutta kaiken kaikkiaan eihän niitä yrityksiä saada sinne mukaan, jos ei niistä asioista sovita siellä johtoryhmässä, niin että tavoitteena on kuitenkin se, että joko nämä yritykset tai muut yritykset sitten hyödyntää niitä tuloksia. Et meidän ehdothan ei millään tavalla kummassakaan näissä malleissa eivät kiellä eikä estä avoimuutta, mutta sen mä haluaisin vaan nimenomaan selkeyttää, että näissä julkisen tutkimuksen projekteissa, niin niillä yrityksillä ei ole määräysvaltaa, että ikinä koskaan yksikään tulos ei voi olla semmoisen yrityksen liikesalaisuus, vaikka se olisi rahoittanut sitä, kuinka paljon sitä julkisen tutkimuksen hanketta. Yleensähän se on 10-15% luokkaa. Joo. Tämä oli tarpeellinen täsmennys, mutta jos mä teen vielä jatkokysymyksen, että ajattelin, että voisitte miltään osin esittää toivomuksia sitten tänne tälle yritykselle menevälle rahalle, jota sitten taas käytetään niin tiettyyn tutkimustoimintaan, että sellaisessa tutkimustoiminnassa, joka sitten käytännössä on rahoitettu Tekesiltä, mutta se on yrityksellä, yritystilaa, niin että sitä sitten jotenkin tuotaisiin joiltakin osin mahdollisesti avoimuuden piiriin. Tähänhän oikeastaan Ilona viittasi omassa esityksessään silloin aamulla, ja ne on asioita, mitkä on tiedostettu, ja niitä sitten mietitään. Joo, no niin. Hyvä. Muuta? Semmoinen kommentti, että jotenkin nämä yliopistotutkimusasiakkaat sillä tavalla kiitollisena asiakkaan tässä suhteessa, mutta sitten meillä on näitä muita tutkimusorganisaatioita. Siellä on ETLAa, VTTtä ja Työterveyslaitosta. Niin onko sinulla tähän jotakin semmoista kommenttia, että miten heiltä voidaan, heille ei välttämättä ole tämmöistä niin rinnakkaistallennuspaikkaa heti oman organisaation ohjeistamana, mitä me voidaan odottaa vaikka Helsingin yliopistoon. Nämä mainitsemassa valtion asiantuntijaorganisaatiot, niin ne on julkisrahoitteisia ja mä uskon, että nämä avoimuuden asiat menee niissä eritahtisesti tietysti kuin yliopistoja ja varmaan keskenäänkin eritahtisesti eteenpäin. Osa näistä valtion asiantuntijaorganisaatioista on jo aika aktiivisesti tällä hetkellä luomassa omia datapolitiikkoja. Muun muassa THL, joka on tosi iso toimija, niin siellä on tehty käytännössä johdatuspoliittinen päätös, että näitä viedään eteenpäin. Mutta siellä se on jännä, että vaikka ollaan organisaation sisälläkin ja yhden organisaation sisällä vaan nyt siellä, niin se toimintakulttuurin muuttaminen siellä se tulee viemään luultavasti vuosia. Että se organisaatio voi tehdä näitä, mutta mä oon ollut nimittäin siellä konsultoimassa THL:n porukkaa johtoryhmän kokouksessa Eevan kanssa puhumassa. Ja sielläkin huomattiin tavallaan, että heidän suhtautuminen on se, että tämä on asia, jossa täytyy lähteä määrätietoisiin toimiin, mutta tämä tulee kestämään aikaa. Ja on hyväkin itse asiassa mun mielestä, että tutkijaryhmiä osallistetaan siihen, että he kokevat tulevansa myös kuulluiksi tässä asiassa. Koska kyllä sitä viisautta sielläkin aina on, että se ei kyllä monissa asioissa pelkästään ole se johto, jolla se viisaus on näissä asioissa.
jos ei muuta ole, niin tuota noin, on sulla vielä. No, tästä osaamisen meritoivuudesta, niin tämä on kiinnostava ja tärkeä aihe akatemian kannalta. Se on tosiaan nyt on siellä CV-mallissa, mikä me ollaan sitouduttu siihen kansalliseen tekin oppiaan. Siellä mukana hyvin kevyesti ennakoiden otettiin se silloin. Siellä on kolmetoista alakohta. Ja se on vielä yhteiskunnallinen vaikuttavuus, muistaakseni siellä kohdassa. Joo, mutta siis toinen paikka sille oli siellä tämä julkaisuluettelo. Ja siinä nyt sitten katsotaan, että mitä se työryhmä, joka tästä avoimuuden lisäämisestä ja aineistojen julkaisemisesta ajattelee, että miten se merkittäisi tänne julkaisupuolelle. Meillähän on akatemiaohjeistuksessakin ihan helppo lisätä, että me toivotaan tästä, mikäli ottaa näihin esille tämmöistä avaimansa aineistoa, että siellä olisi nämä sun kolme mainitsemaa, että siellä on se julkaisupaikkatekijä ja aineisto. Se on hyvin yksinkertainen keino, mutta mielellään tässäkin etenisit sillä tavalla, että se olisi yhdenmukainen kansallisesti se ohjeistus. Siinähän on mun mielestä niin kuin työryhmät ja verkostot, jotka nyt on tähänkin mennessä laatineet näitä tutkija- ja ansioluetteloita, niin mun mielestä se on oikea formi miettimään sitä, koska sitten se on legitiimi niin kuin yli kaikkien organisaatioiden. Sitten Sari, ihan lyhyesti varmaan, jos sä puhut. Mua pyydettiin sanomaan, että jos sä tulet kertomaan pari sanaa tästä organisaatiosta. Koulutuksen järjestelmästä aiheesta. Tämä on Rai-sensori AKT-hankkeesta ja muutamalla sanalla haluaisin kertoa tästä avoimen tieteen osaajakoulutuksesta, joka käynnistyi tällä viikolla. Eli meillä oli maanantaina tuossa Tieteiden talolla ensimmäinen tilaisuus. Se oli semmoinen, missä käytiin vähän läpi avoimen tieteen keskeisiä periaatteita. Sitten me tehtiin semmoista kartoitusta. Siellä oli noin 100 henkeä paikan päällä ja noin 80 henkeä oli etäyhteyden päässä. Ja käytiin semmoista kartoitusta siinä, että minkälaisia koulutustarpeita on ja kuka haluaa tulla kouluttamaan ja tämän tyyppistä. Tehtiin siinä maanantaina. Ja sitten varsinaisesti tämä koulutus käynnistyy nyt lokakuun alussa. Ja meidän ensimmäinen tilaisuus on 22.10. eli semmoisen reilun kuukauden päästä. Ja sen teemana on tämmöinen avoin tiedetutkimuksen suunnittelussa. Ja te pääsette katsomaan tätä osaajakoulutuksen ohjelmaa avoin tiede ja tutkimus, tuolla on tuo koulutuslinkki, niin sieltä alta löytyy tämä osaajakoulutus ja sitten siellä on vielä tuo osaajakoulutuksen ohjelma. Ja sitten siellä näkyy kaikki nämä osakokonaisuudet, joita on 5 ja kukin niistä toteutetaan 2 kertaa niin kuin ensikevääseen mennessä. Ne toteutukset voi olla toisella kertaa vähän erilaiset, että tavallaan vähän sen tarpeen mukaan, että mitä niin kuin on, mitä niin kuin tavallaan siitä ilmenee. Sitten siellä on sellaisia osioita, mitä esimerkiksi tästä niin kuin tavallaan näin, 2 sessiota, mitä teillä oli, tässä ei ollut ihan kaikkia osioita, niin siellä voisi olla jotain sellaisiakin asioita, mitkä teitä mahdollisesti sitten kiinnostaisi. Ja nämä koulutukset on siinä mielessä hyvä, kun nämä järjestetään sillä tavalla, että siinä on aamupäivällä näitä tämmöisiä asiantuntija-alustuksia, että niitä voi seurata myös etänä. Ja me aina tällä avoin tiedesivuston kautta niin tiedotetaan sitten, että mikä on tämä etäyhteyslinkki, niin sinne voi sitten mennä katsomaan niitä omia kiinnostavia sessioita, tai voi tulla tietysti paikan päällekin sitten niitä katsomaan. Et siellä on muun muassa niin kuin ihan ensimmäinen kerta, mikä nyt meillä sitten oli siellä muun muassa käyttöoikeuksista, lisensioinnista, missä lakimies on pitämässä siellä työpajaa ja pitää tämmöistä alustusta, niin se voi olla semmoinen, mikä voi esimerkiksi semmoinen, mikä tässä nyt tavallaan sivuttiin sitä asiaa, mutta että ei ihan sitten tavallaan siitä ollut semmoista ihan omaa sessioa. Ja tänne samalle sivustolle noihin koulutustilaisuuksien alle tulee myös sitten nämä 2 koulutusta, mitkä teillä pidettiin. Sinne tulee nämä ohjelmat, sitten tulee nämä luennot ja nämä videot tänne, mitä me on tehty. Sinne tulee sinne saatavalle, että sieltä voi niin kuin sitten kerrata vielä ja katsoa ja saatte sitten linkin sinne, ja jos käytätte sitten omassakin toiminnassa tätä. Kiitos Sari ja kiitos kaikille kuulijoille, mukana olijoille ja tekesille tilaisuuden järjestämisestä.